low. Tulkaa nyt pitkään. Nyt ei näy tornissa eikä siinä rakennuksessa. Tää on rakennuksessa katso sun vasemmalla. Vasemmalla sun... Siinä on. Perä vaan. 1-1-1. Okei, sulla on rahaa ostaakin, mutta jos haluat. Se on 1-1 myös. Joo. Missä se on? Hyvä. Mä tuun. Mä spottaan sitä sulle heti. Tulee. Tos. Toi on ihan paska. Hyvä. Nice. Mä sain siihen pientä lovea just sen verran, että sä pääsit hoitaa sen. Ihan hirveet dominanssii, huomaat sä. Tosi hyvä, tosi hyvä. Mulle. Ei helvettiä. Mä en edes tappanut sitä tai mitään. Sun on downia. Nyt se oli sulle 8-2. Noni. Mut mä otin tärkeimmän killin viimeisenä.